Hei! Minun graafikko vailla vertaa. Hassuako ei voi sanoa omaa nimeään. Mutta olen siis opiskellut aiemmin ammatin itselleni, eli graafikon, ja olen siis tehnyt sitä ihan työelämässä asti. Ja nähnyt siellä, että miten animaatio voi siis lisätä tuotteen tai palvelun arvoa. Mä joskus tein asiakkaalle siis kokeilumielessä, että mä kysyin, että hei, voitaisiin tehdä sun Facebook-markkinointia, että tehdään animaationa se. Ja oli silleen, okei, testataan. Ja sitten kun mä sain sen homman valmiiksi ja kaikki oli siellä, joo, hyvä, julkaistaan. Ja sitten katsottiin niitä markkinointituloksia, miltä siinä oli. Ja ne oli siis parantuneet jonkin verran, mikä itse asiassa yllätti mut kovasti, että ihmisiä kiinnosti ne asiat enemmän, ja mä uskon, että mä sain kerrottua niistä palveluista paljon paremmin sen animaation kautta, kun et se olisi vaan sellaista kuvamainontaa. Ja asiakas haluaa, että jatketaan näillä, tää oli ihan sika hyvä, niin sitten sain tehdä niitä animaatioita lisää. Ja sitten vaan se niin kuin jatku, että se kiinnostus nousi. Ja sitten lisättiin niitä animaatioita myös sitten verkkosivulle ja niin kuin muuhun mainontaan, mikä oli musta tosi jännää ja tosi motivoivaa varsinaisesti nähdä, että animaatiolla voi oikeasti muuttaa aika paljon. Ja se on se mun motivaatio, miksi mä haluaisin opiskella animaatioa, koska mä haluaisin paremmin ja tehokkaammin ja ammattitaitoisesti luoda animaatioprojekteja niin kuin tarvittaviin projekteihin. Ne voi olla mainosprojekteja tai jotain muita vastaavia asiakkaan projekteja, mitä ikinä niin kuin on. Musta olisi vaan niin jännää päästä tekemään enemmän juttuja. Graafikkona mä tykkään tehdä tosi paljon monenlaista, että en pelkää hypätä niin kuin haasteisiin vastaan tai tällaista, että ootko koskaan tehnyt? En ole tehnyt. No haluatko kokeilla? Joo. Mun oma taidetyyli on aika semmoinen naivistinen ja ehkä absurdikin. Ja mä piirrän siis aika paljon sarjakuvia ja pyrin kertoa jotain tarinoita näillä mun töillä, mitä mä teen. Ja usein inspiraation lähde on pienten otusten niin kuin haasteet ja semmoiset seikkailut, niin kuin esimerkiksi vaikka on joku pieni otus, joka haluaisi mennä vuoren huipulle, koska se rakastaa tähtiä. Mutta koska se on pieni otus ja vuori on tosi iso ja matka on vaarallinen, niin siinä on omat haasteensa. Plus sekään ei auta, että isot kaverit siinä ympärillä, että sinä nyt voi minnekään vuorelle mennä, kun sinä olet tuonne pieni ja mitätön, ja jos jättiläisetkään eivät tonne vuorelle niin kuin mene, niin miksi sinä menisit? Tän tyylisiä, jotka tulee siis niin kuin omasta elämästä, että on ollut kaikenlaista haastetta ja omia vuoria, mitä on sitten joutunut koluamaan, kun olen alaakin niin kuin vaihtanut. Mä aiemmin opiskellut muun muassa puusepäksi. Että on aika hyvin oppinut, että voin sinne koululle tuoda semmoista, että voisin olla hyvä fyysinen esimerkki, että jos jokin asia ei toimi, niin haetaan sille jokin ratkaisu, mikä sitten toimisi. Että jos asia epäonnistuu, niin se ei tarkoita, että se on maailmanloppu tai se on välttämättä epäonnistunut. Pitää vaan löytää niin kuin uusi suunta sille asialle. Ja sitä voi käyttää tällaista mielenlaatua aika hyvin monenlaisiin juttuihin. Ja lyhyt story tähän loppuun. Eli olin Pridella ja sitten olin Pride-bileissä. Siellä ei ollut ketään, mikä oli hyvin mystistä, itselleni odottamatonta, mutta siellä oli tanssilava. Ja se ei myöskään ollut ketään. Mutta mä menin tanssimaan, koska sitä varten mä olin tullut sinne. Vaikka hämmensi, että siellä ei ollut ketään, mä halusin tanssia. Ja mä tanssin sen koko illan. Ja pitkään yksin, kunnes sinne tuli lisää jengiä. Mutta sen koko illan mä olin niin onnellinen. Kiitos paljon teille.